Kimaalaiset eivät enää ole kaikista pirteimmillään. Ne ovat tehneet tehtävänsä, keränneet tarpeeksi mettä ja kuningatar on siirtynyt talvehtimaan. Salaatin juurella on heinää, mutta mitä heinien alla on? Kaivetaan vähän tätä heinää tästä ja täältä löytyy hiekkaa. Sorapenkissä. Sorapenkissä kasvit kasvavat hillitysti. Esimerkiksi samettikukka näyttää hyvin kukkansa. Se ei peity tänne lehtien joukkoon, vaan kukat tulevat hyvin esille. Hiekka on keskeisessä asemassa. Siinä ei ole multaa, eikä sitä lannoiteta, vaan pohjalla on hiekka, jonka päällä on katteena heinää. Sorapenkissä täytyy olla soraa, vähintään 40 senttiä. Pensaspavut viihtyvät erinomaisesti sorapenkissä. Porkkana viihtyy myös hyvin. Syksyinen meiramipenkki odottaa talven tuloa. Basilikasta on kerätty monta lehtisatoa kuivuriin, salviaa ja syksyn lehteä. Parsasalaatti ja sorapenkki. Hyvä yhdistelmä. Kyntely yrittää epätoivoisesti varmistaa siemensatoa ensi vuodelle. Kurkut kasvavat myös hyvin. Sorapenkissä kurkkusato karkaa käsistä aivan kuten muuallakin.